Jaha, terve. Sunnuntakki päivää vaan. Tässä on mennä näin karviasta kävin ruohonleikkurin pensoja. Ukkosta autellessa on tuossa tänä aamuna satoja mustia pilviä. Se on kovo ukkosta, niin tälle päivälle rupaa luppa. Tässä nyt mennään vähän huilaa. Tässä pitää pestä tuo yksi nissäni tuossa. Eikä tässä nyt sen ihmeempiä ennen ole mitään ennen tehtävissä nyt. Joo. Tosinkin eilen kävi masiinistia, eli polovelan papaattajat ja puruveden masiinistit pyörähti kylässä. Oli aika toistakymmentä traktoria oli, ja katsokaa se video, niin tältä aamulta julkaisin sen tänä aamuna. Kiitoksia vielä vierailusta ja vielä terveiset masiinistin myötä niin Tinolle, Eelille, Lennille ja Jorille. Sain tuossa jälkeenpäin viestit, että on laittaneet mulle terveisiä kansan. Ei kun terveisiä vaan sinne. Vielä. Tino, Eeli, Lenni ja Jori. Jeesus. Varmaan papattajat ja masiinistit menossa nyt jo aika pitkällä niin kotiinsa lähteneet karviosta ajelemaan. Heinäveen kautta menevät. Osa menee Savonlinnan suuntaan ja osa lähtee Juukkaan. Varmaan kuka siellä päin ajellaan autolla, niin tappoo vielä sen traktorletkan. Semmoista, kiitoksia. Ja sitten on käymässä tuossa postiosuutta läpi. Pikkusen päätä, ei paljon, eli sääkin. Joo. Tässä on postilaatikossa oli tämmönen. Oh. Öyle, katsotaanpa. Nyt jo nukuttamaan, kun huomenna töihin lähtin. No ne. Ne minä kissakortti on kitän ketaleita, on muru ja mitsupikia. Oikeastaan kaksi mitsupikia on kisän ketä. 31.7. Saa lukea video, niin sitä ollaan jo elokuun puolella. Näin se on. Terve vuonna, no terve vuonna. Tässä maistiaiset sinulle ja isälle Imatralta. Videoitesi on mukava katsella tavallisen ihmisen touhuja. Mutta on kauniisti sanottu. No kai me, niin, kyllä nyt lähdellä tavallisten ihmisten. No niin, Misulle ja Murulle rapsutuksia. Mukavaa kesän jatkoa. Tervisin J&A Imatralta. Terveisiä vaan sinne Imatralle ja kiitoksia kortista ja noin. Mitäs tässä kassissa on? Keskikettä, vaalea laager. Tälle toi jääkuoppi, että on kaksi. Toinen isälle. Valmistun Imatran ketterä. Jokki pallo seurautuu Imatran ketterä. Keskikettä. Joo, kiitoksia sinne Imatralle ja näin. Turvallista matkaa, vaikka olette varmaan jo kotona tai missä lienettekin. Kiitoksia. Sitten oli tuossa toinen pussi, oli vielä tämmöset. Tässä tänä aamuna olla tuossa louvat. Kato. Mitäs tässä on? Jaha, hei taas, saa lukea livenä eli video. Tässäpä sinulle ja isällesi lupaamani muovipullon ja maitotölkin korkin aukaisua helpottava työkalu. Niin tämä on tosiaankin tuosta läheltä, niin veljekset nuopurista, niin oli tuossa muutaman kilometrin piässä pyyhkäsivät. Suoraan Saksasta ja Halavalla, no niin, se on hyvä. Tallista löysin tuontiauton hankitun, mutta ylimääräksi jääneen uuden sivuvilkkusarjan Mersun, joka pitäisi käydä sinulle varaosiksi. Ahaa. PS... No, katsotaanpas kohta sitä. PS-lakkoja ei löydetty isäsi ohjeista huolimatta, sillä meinasimme eksyä suola, omaa moka. Mutta mustikoita oli kyllä riittämmin. Emännille löysimme myös metsämansikoita.
Uusi yritys ensi kesää. Terveisin veljekset naapurista, josta suunnasta voit joskus kuulla koirien haukuntaa. Joo, eli se on niin kuin tuolta kätin osoittamasta suunnasta tuolta. Sieltä joo. Kiitoksia veljekset, ne pyörähti tuossa yhtenä päivänä. Tai toissa viikonloppuna vai mitenkin viikonloppu vai mikä. RH-ta oli just paneiskeni laittelemaan. Nehän katsotaan, mitä ne... Aha, tässä on tuo mattoveihti. Näitä aina... No yksi on tuossa ollut postien aukaisussa, niin tota... Mä oon aina jotta aina rapsii auki. Helvetti! Sitten mitä tässä on noita... Teriä on. Mattoveiden teriä. Teräketty öljy. Tässä on se pullon aukaisija. Joo, eli se tuohon pannaan. Tähän sopii erikokoiset pullo. Käypköhän tuo, ei ihan teille käyvä tuo meidän tuo, kun minä olen tehnyt tuolla Sodastreamillä tuota pullon sitä soota. Kiitoksia, että mä voin ottaa isälle tulloa tarvitse. Laitin käissä puristusvoima heikkinä, eikä se mullakaan vahvistumassa ennen oo. Tässäkö on tuota johtosas. Niin, siinä on mersun perkelenni. Niin mä nyt on nuopittaa. Joo, siinä on uudet sivuvilikut. Mersun perkele. Pitäis katsoa minkälaiset siinä on. Ja vaihtais uuden, mutta se pitää se valopäivityskin tehdä. Tässä on johtosarjat ja uudet lamput ja vilikut. Joo, kiitoksia. Mä pitää panna talte. Security placein panna talte. Joo. Kiitoksia mun veljeksille ja tuota masinistille ja kaikille taas kerran. Ja huomenna alkaa sitten se ankea arki tuossa. Alkaa tuossa ankea arki. Kaipa se sitten ensimmäinen viikon piässön. Niin niinhän ne sanoo, että ensimmäinen viikko hiressäkin niin on se pahin sitten siihen tottumaan. Katsotaan nyt tuossa. Tein kuulainen yhteenveto tuosta lomasta vielä tehdä, mutta mä tuli tämmönen postiosuus tässä ja kiitokset. Kiitos, kiltit lapset. Jes, terve vaan tuossa.